yksi päivä mä kävelin luonnontieteelliseen museoon. Pysähdyin tämän Stellerin merilehmän eteen ihan sattumalta ja luin, siinä oli sellainen pieni kyltti, jossa sanottiin, että tämä eläin kuoli sukupuuttoon 27 vuoden kuluttua siitä, kun se ensi kertaa kuvattiin tieteelle. Ja että näitä luurankoja on maailmassa ihan pari. Ja jotenkin tämä oli musta kauhean pysäyttävä. Mä sanoin, että mitä on tapahtunut, miksi tämä eläin katosi näin äkkiä ja minkä ihmeen takia tämä on täällä Helsingissä, mikä nyt ei ehkä ole mikään tällainen tieteen metropoli. Mitä tämä tekee täällä? Ja mä painoin siis suoraan Kansalliskirjastoon. Lainasin hirveän kasan materiaaleja ja rupesin tutkimaan. Ja aika nopeasti mä tajusin, että hei, että tässä on tämmöinen eläin, jonka kautta mä pääsin näiden kaikkien asioiden äärelle, mitkä mua kiinnostaa. Että tässä jotenkin pienoiskuvassa on tämä meidän ja luonnon hankala suhde, tieteen historia ja tällaiset suuret tärkeät kysymykset yhden eläimeen kiteytyneenä. Niin sen takia Stellerin merilehmä. Aika nopeasti mä tajusin, että tässä se nyt on. Että tämä on jotenkin tietämättäni etsinyt tosi pitkään.